Morjesta pöytään, se on Kai Nyyssönen alias Foto Nyyssönen taas äänessä ja tämän Lightroom Classic-aiheisen videon aiheena on tällä kertaa Nik Collection. Kyseessä on siis ohjelmistotalo Nik Collection ja tutustutaan tuotteeseen nimeltä Nik Collection ja siellä on vitonen, eli voisi ajatella, että on viides versio menossa tästä kokoelmasta ja kokoelma käsittää siis sekä tuonne Photoshopin puolelle, mutta myös tuonne Lightroom Classicin puolelle kaikkea kivaa, millä voi tehdä hienoja asioita. Eli tässä videossa Nik Collection aiheena ja katsotaan, miten se asennetaan tämmöiselle Mac-tietokoneelle, katsotaan, mitä sieltä löytyy ja ennen kaikkea katsotaan, miten sitä voi hyödyntää ja käyttää yhdessä Lightroom Classicin kanssa. Eli ei muuta kuin eteenpäin. Aloitan ihan tällä asennuksella. Ja täällä etusivulla, kun menee nikcollection.dxo.com, niin löytyykin just tämä free trial, joka minua tietysti suunnattomasti kiinnostaa. Tuossa on myös tämmöinen play-nappi, josta voisi katsella jonkun videon varmaan. Mutta laitetaan tuo free trial ja laitetaan tänne sähköpostiosoite. Laitetaan sinne kaitsu@fotonyyssönen.com ja haluan jotain ehkä postiankin heiltä. Vastataan kysymykseen 8+7 ja kokeillaan ilmaiseksi. Kyseessä on siis tämmöinen kokoelma tai sanotaan näinpä, että Lightroom Classic itsessään on jo aika mukava pakkaus ja sillä voi tehdä kaikenlaista, mutta nähtävästi ihan kaikkea sillä ei ainakaan kovin helposti pysty tekemään ja just sen takia on sitten tämmöisiä lisäosia mahdollista Lightroom Classiciin asentaa. Ja tämä Nik Collection on siis ohjelmistotalo, joka tekee tämmöisiä kuvankäsittelyyn liittyviä lisäosia ja ohjelmistoja ylipäätään. Eli jos puhelimella editoi kuvia, niin heiltä löytyy esimerkiksi tämä Snapseed, joka on aika mainio. Mainio itsekin sitä mielelläni käytän. Ja sitten he ovat myös Nikonin kanssa tehneet Capture NX, eli tämmöinen Capture NX-ohjelmisto, joka on varmasti tuttu, jos Nikonilla kuvat, kuten allekirjoittanut, tekee. 1,5 gigatavua näyttäisi olevan tämä asennuspaketin koko. Katsotaan, se voi olla eri Windowsille, mutta tästä pitäisi nyt tulla kaikenlaista herkkua tuonne Lightroom Classicin puolelle. Ja pistetään asennukset käyntiin ja katsotaan, minkälaista kaikkea herkkua sieltä sitten mahtaa tulla. Eli hetki menee, mä asentelen ja sitten palataan taas ruudulle. No niin, nyt on asennus tehty. Ei siinä niin kauan mennytkään, mitä ajattelin. Lightroom Classic on käynnissä ja tässä mulla onkin Ahvenkoskelta heti voimalaitoksen kuvaa. Pistetään vähän fullscreenia peliin. Tykkään itse käyttää Lightroomia koko näytön tilassa. Siinä on kiva sitten surffailla. Mutta joo, Lightroom käynnistyi siitä kohdasta, mihin viimeksi jäin kyseisellä softalla ja jossain täällä nyt on Nik Collection. Katsotaan, mitä sillä voi tehdä ja mitä se tarkoittaa. Ollaan täällä Develop-moduulissa ja katsotaan, onko tänne tullut presettejä lisää. Ei näyttäisi ainakaan täällä olevan. Eli ainakaan mitään tämmöisiä presettejä se ei sinne lisännyt. Entäs jos klikkaamme hiiren kakkospainikkeella ja Edit in. Niin täältä löytyykin sitten kaikenlaista uutta. Eli täällä on
kaikenlaista terävöitysohjelmaa löytyy, mutta sitten löytyy myös Vivecha 3, Silver FX Pro 3 ja Define 2 ja Color FX ja oi vitsi, täällä on vaikka ja mitä. Eli täältä voi aika näppärästi naputella sitten. Tuo Silver FX voisi olla tähän kuvaan kiva, napsautetaanpas sitä. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli nyt kun on tehnyt Lightroomista ne muutoksia, niin tätä kyseistä kopiota tästä, eli otetaan kopio tästä nykyisestä tiedostosta ja sinne otetaan mukaan kopioina Lightroomissa tehnyt muutokset ja sitten tässä aukeaa nyt tämä Nick Collectionin oma ohjelma, eli tässä tapauksessa tämä Silver FX Pro ja otetaan Edit ja sitten se kohta varmaan aukeaa. Ensimmäinen kerta aina vähän ehkä nihkeä, mutta katsotaan. Mitäs tämä sanoo? Things to know before working with TIFF file. Eli olen määrittänyt Lightroom Classicissa, että on TIFF-tiedostoja todennäköisesti. Niin. Eli se vaan kertoo, että koska ne on TIFFinä, niin voi palata myöhemminkin. Ja ei, sit tarvitaan lisenssiä vain. Mitä me nyt tehdään? Me mennään sähköpostiin katsomaan, olisikohan sinne tullut sellainen. Tai sitten voidaan klikata Start Trial. Voisin kyllä... Se varmaan kysyy sähköpostiosoitetta. Käynpä tässä välissä kuitenkin kurkkaamassa, mitä sinne sähköpostiin on tullut. Onhan sinne tullut. Mutta ei mitään ihmeitä. Eli ainoastaan tämmöinen, että kiitos kun tästä näin otit ohjelman 30 päivän ilmaisen kokeiluun. No sehän minua ilahduttaa. Eli nyt voi oikeasti katsoa, että ollaan tässä Lightroomissa, mutta sitten se on tänne auennut omana sovelluksena. Ja ensi silmäys tähän Silver FX Pro 3 antaa nähtävästi sellaisen kuvan itselleni, että tämähän on aika kivasti rakennettu. Jees. Eli täällä oikealla on tutun olosia juttuja. Ei ole tässä videossa tarkoitus mitenkään kovin yksityiskohtaisesti käyttää läpi, mutta kuitenkin tälle. Ja tosiaan tämmöistä Silver-efektiä haluaisin hakea tähän, ja jos otetaan tämmöinen vaikka Vintage-ryhmästä täältä joku Adding Present, nämä on siis tämmöisiä presettejä nämäkin. Kyllähän minä haluan. Joo, eli täältä voi katsella. Tietysti tuohon voisi laittaa, ettei tarvitse. Siinähän on aika mukava. Mukava juttu. Siis kyllähän tämmöisen efektin Lightroomillakin saisi aikaiseksi, mutta se, että yhdellä napsulla ja näinkin kivaan saa, niin tämähän on aika hauska. Katsotaan tommonen Film Noir 3. Joo. Siinähän päästiin jo sitten ihan vuosikymmeniä taaksepäin. No, täältä kun valitsee jonkun efektin, niin edelleen voi täällä tehdä säätöjä. Eli on kirkkautta ja highlightit, keskisävyt. Tuo on muuten tuo keskisävyt semmoinen, mitä ehkä Lightroomissa ei oo. Siellä voi toki valotusta säätää. Mut sellainen täällä on jo vähän niinku eroa. Jees. Nyt kun ollaan tehty tämmönen aika merkittävä muutos tähän ja ollaan aika pienellä vaivalla saatu tehtyä se, niin painetaan täältä oikeasta lorukasta Apply, jolloin se sitten menee sinne Lightroomin kanssa katseltavaksi todennäköjään vielä ennen ja jälkeen. Kurkataan vähän, mitä Lightroom sanoo. Täällähän se on Lightroomissa just semmosena kuin sen sinne laitoin, ja tätä alhaalta nähdään kuvavirrasta, että kyseessä on siis kopio siitä, eli tänne on taas i-kirjaimesta vähän infoa. Eli täällä on se TIFF-tiedostoja. Noin. Jees. No, minäpä etsin tästä jonkun toisen kivan kuvan ja katsotaan sitten uudestaan, että mitä sen kuvan kanssa voisi tehdä. Eli palataan kohta. Hyvä. Takaisin ja tietenkin Tänään, tällä kertaa löytyikin kissakuva, mihin voisin kokeilla jotakin kivaa Nick Collectionin juttu. Tähän nyt ei ole tehty mitään säätöjä, eli
Eli tämä on ihan raaka tiedosto. Lähden ihan hiiren oikealla taas täällä, tai jos et ole säätänyt mäkissä sitä hiiren oikealla, niin sitten kontrol-nappi pohjaa. Ja kokeillaan tällaista VCHA kolmosta. Mitään hajua, mitä se tekee. Mutta tämmöhän onkin jännä. Varmaankin se aukeaa taas. Continue trial. Tuo on tietysti lievästi järjestettävä. Vivetsa ja näyttäisi ainakin, että katsotaan en vögy. Täältä voisi löytyä itse asiassa aika kivaa. Kivoja. Darkensa. Täällä on ihan tämmöisiä filtreitä täälläkin. Siinä mitään. Nyt kun en tehnyt tuolla Lightroomin puolella mitään, niin voisin täältä lähteä säätä. Täällä onkin kiva, täällä on punaisille, vihreille ja sinisille omat kanavat ja sävyille. Eli tässä pääsee tekemään kaikenlaista kivaa. Otetaan se 12 tummia tuolta vähän ja varjokohtia voisi myös avata. Hän on aika kirkkaassa valossa ollut. Muutenhan tämä toimii niin kuin Lightroomikin, että täällä näkyy aika kivasti. Voitaisiin hänet vie tuonne. Onhan tämä aika jännä. Jännä, jos laitetaan vaikka tuohon nenään johonkin. Tiu. Niin ennen ja jälkeen voisi täällä pikkuikkunassa. Aika kiva. Jees. Custom import. Täällä on kaikenlaista kyllä. Mutta periaatteessa tässä nyt voisi tehdä ihan samat säädöt globaalit, ja sitten täällä on niinku vaan pelkät, niin aika mukava. Aika pahasti tulee kohinaa tuota näkyviin, että siihenkin varmaan löytyy Nikolexonit joku ihan kiva juttu. Jees, mennään Apply, jolloin hypätään taas tuonne Lightroomin puolelle. Ja tämä on nyt se meidän, eli ennen ja jälkeen, onhan siinä jo vähän eroa. Voisin täällä kyllä tehdä tämmöisen pienimuotoisen rajauksen ja sitten katsotaan. Rajauksesta mennään johonkin toiseen Nikolaksonin juttuun, mutta toistaiseksi niin hommahan on onnistunut aika kivasti, eli hiiren oikealla vaan ja edit in ja analog effect, eli veikkaisin, että tää liittyy nyt jotenkin tonne että olisi niinku filmikameralla otettu kuva. Ja jatkamme taas tätä hienoa 30 päivän trialia. No onhan täällä. Täällähän on vaikka filmityyppiä voi ottaa heti käyttöön. Ja ehkä joku lämmin filmi voisi olla. Täällä on muutamia. Vaikka tommonen ja kontrasti. Tällä kun nyt lyhyellä tuttavuudella tätä kattoo, niin tässä on itse asiassa aika paljon semmoista kaikkea, mitä yllättäen Lightroomissa ei ole. Kohinaakin voi täällä säätää. Eli kyllä tämä on ihan tutustumisen arvoinen. On. Light Leaks, katsotaan mitä sieltä löytyy. Sieltäkin löytyy vaikka ja mitä. Olisiko jotain semmoista, mikä tähän kuvaan nimenomaan toimisi. Valo on kuitenkin tullut tuolta ikkunasta. Täällä on myös tämmöinen piste, mistä voi sitä sitten säätää. Joo. Tästähän nyt ei välttämättä mitään älyttömän hyvää tule, mutta Apply. Että joo. Eli nyt siellä on niinkun alkuperäinen, sitten on tää editti ja sitten on tuo. Kokeillaan vielä
vaikka tähän tehdä korjauksia niin, että mennään sinne. Mä tykkäsin siitä Silver Effects. Tuolla oli tuo terävöitysjuttukin. Mennään tällä liikenteeseen. Terävöitysjuttu oli kans ihan jees. Mutta. Joo, täälläkin on nämä samat filmihommat täällä oikeassa nurkassa voi niinku tehdä, mutta katsotaan täältä. Joku moderni toimisko. Jotenkin tuntuu, että se ei aina ensimmäisellä klikkauksella ota mutta. Smooth operator. Joo, oikein hyvä. Silver efeksi. Histogrammi on jokaiselle. Tätä voi merkata, että mitä aluetta mikäkin. Onhan tää aika hieno peliperhana. On kyllä. No ei siinä. Jees, täällä on vielä tämmönen, että ottaa non-destructive edits larger files. Siitä voi lukea lisää tietoa, mutta katson vielä täältä, mitä löytyy. Kyllähän me vinjetoidaan sitä vähän se vaikka tommonen ja no. Sitten kuinka kova. Sen jälkeen voisin vielä ottaa tuota highlightteja. Amplify. Tämähän vaatisi ihan oman videon. Ja opettelun tietysti. Kyllä. No ihan tuli tommonen jänskä. Pannaan se Apple ja mennään katsomaan Lightroomin puolelta, että mitä se sanoo. Mutta on ihan täysverinen siis ohjelmisto. Sitähän voisi itsekin käyttää, jos täältä kurkkaa, niin täältä löytyy nämä kaikki omina ohjelmistoina launch-paneelista tai appseista. Et siinä mielessä ihan mielenkiintoinen tuttavuus. Mutta siis 30 päivää saat kokeilla tätä kuule ihan free ja sitten varmaan pitää ruveta maksamaan tai installoimaan sitä pois tuolta. Mutta ihan kivasti toimii näin niinku lyhyellä tuttavuudella. Otan vielä yhden kuvan ja yhden. No niin, löytyi tämmöinen ratsastuskuva vielä viimeiseen testiin. Ja tämmöisissä kuvissa, mitkä on otettu, mä oon täällä Lightroomissa jo pikkasen tätä säätänyt ja näin, mutta näissä, missä on tätä kohinaa, niin en ole nyt Lightroomin kohinan poistoa lähtenyt vielä testaamaan, mutta koska Nikkoleksi nyt löytyy siihen ihan oma työkalu, niin katsotaan tosiaan vielä se läpi, eli jos katsellaan tätä vaikka 100%, niin kyllä tätä kohinaa täällä on, joten hiiren oikeeta taas, ja täällä on tämä Define 2, niin sillä pitäisi saada kohinat kuvasta pois. Näin ainakin päättelen, eli katsotaan mihin tämä sitten pystyy. Good to know, sama juttu, eli pääsen myöhemminkin tänne käsiksi. Otetaan täältä taas tuonne kasvojen seutuville ja voidaan vähän niin kuin seurata, että kohina pois ja kohina. Ja se on tänne heittänyt jo pari tämmöistä pistettä. Eli se on automaattisesti pistänyt niitä tonne. Mutta. Eli se löytyy useita kohtia, missä se vähän kontrolloi tätä kohinaa. Ja nyt se tekee sitä mittausta ja sitten kun laitetaan, jos tämä näyttää niin kuin hyvältä. Näyttää minusta aika hyvältä, niin katsotaan tuo reduce. Ja sieltä voi sitten säätää sitten niinku, että jos siellä on sitä värikohinaa, niin sitä voi ottaa vähän enemmänkin pois. Ja sitten tämä toinen puoli, eli jos sitä ei ollenkaan ottanut pois, niin se oli 100% vissi oli se ikään kuin
Mutta taas tämmöinen pikatesti, että mitä jos vaan tällä niin kuin täysin tietämättömänä lähtee säätelemään, niin tuleeko kelvollista jälkeä vai meneekö vähän niin kuin kumimaiseksi, niin kuin yleensä näillä saattaa mennä. Täällä voi näköjään valita myös värialueet, minne suorittaa sitä. Ja se on tietysti ihan kiva, koska joskus voi tosiaan olla niin, että se on vaan jossain värissä se ongelma. Otetaan tänne ennen jälkeen joko näin tai sitten ihan vierekkäin nämä kuvat vertailuun. Joo. Kyllähän se ihan kelvollisesti sitä poistaa. Tuohon voisi laittaa joku terävöitysjutun sitten vielä lisäksi, mutta pannaan taas tallentaen. Sinällään looginen, kaikissa ohjelmistoissa samalla tavalla oikeasta alanurkasta pääsee takaisin tänne itse Lightroomin puolelle. Ja jos nyt otetaan tämmöinen vertailu vielä, että verrataan tuohon eli Lightroomissa käsitelty, joskaan en ole tehnyt kohinan poistoa, ja sitten tämä Nikolaksonin kohinan poisto. Eli siinä mielessä niin kuin aika kivaa jälkeä tekee ilman, että Lightroomissa on tehnyt yhtään mitään. Täällä näkyy itse asiassa aika hyvin näitä pisaroita kanssa. Ei ole niitä hävittänyt kuitenkaan sieltä, kun usein jos kohinan poiston ottaa, niin se tuppaa no tuommoiset yksityiskohdat tuolta kadottamaan. Eli aika hyvää jälkeä, kyllä, kyllä. Mutta joo, näistä heppakuvista ehkä lisää tuonnempana. Tosiaan täällä löytyy aika paljon näitä vaihtoehtoja, eli tuossa nyt muutaman kävin vaan läpi, mutta siellä on niin paljon niitä, niin teen niistä erillisen videon, ja sitten tosiaan katson vähän tarkemmin ja tutkin, että mitä niillä voi tehdä, mutta näin siis Lightroomini rikastui yhdellä lisäominaisuudella tai lisäominaisuuksien tämmöisellä kokoelmalla Nikolaxon 5. Ja oikein näin lyhyellä tutustumisella oikein vakuuttava paketti. Siitä varmasti kehtaa rahakin pyytää, mutta tosiaan 30 päivää aikaa testata ilmaiseksi. Ei tarvinnut mitään maksutietoja antaa, eli sähköpostiosoite riitti heille vakuudeksi siitä, että tarvittaessa ehkä ostan tämän sovelluksen. Ja jos näitä hintoja katsoo, mitä tämä nyt mahtaa sitten maksaa, niin kurkataan vähän täältä. Vähän jos klikataan buy. 149 euroa, 8 lisäosaa Lightroom Classiciin, tai löytyy myös Photoshopista. Ei se per lisäosa ole paha hinta, ja käsittääkseni kyseessä on kertamaksu. Näissä toki taitaa mennä juurikin niin, että se on aina se tietty versio. Eli jos nyt ostan, niin se on sitten tämä kyseinen versio, mutta toisaalta jos se on hyvä, niin se on hyvä. Ja sitten täällä on näköjään edullisempi hinta, jos on käyttänyt kolmosta tai nelosversioa. Näin, mutta kertamaksulla oltaisiin menty sitten. Jees, mutta aika kiva jälkeä. Onneksi tämä nyt voi kuukauden tässä testata, niin tulee sitten vielä lisää videoita aiheesta, mutta tämän videon aiheena tosiaan oli se, että miten asennettiin Macissä nyt näitte, miten se asennus tapahtui, mutta Windowsissa hyvin samankaltaisesti. Ja sitten kun käynnistää Lightroom Classicin uudestaan, niin sieltähän se löytyy sitten tuolta Editin valikosta. Jotkut lisäosat asentuu myös tänne Export-valikkoon, mutta nähtävästi ainakaan tämä Nikolaxon ei nyt sitä tehnyt. Eli tässä pääsee takaisin sitten Lightroomin puolelle vaikka jatkamaan sitten kuvan editointia. Sitä minulla nyt on TIFF-versio tuossa, mutta niitä on eri tiedostoformaatteja, mitä voi sitten siinä käyttää. Tuolta asetuksista sen voi käydä laittamassa. Katsotaan vielä tämä External Editing Preferences, niin täällä on määritelty TIFFi. Ja täältä voi valita, että mitä käytetään missäkin, eli täällä voisi sitten vaikka käyttää sitä Photoshopista tuttua PSD-tiedostomuotoa. Mutta tuo TIFF on aika hyvä, mutta täältä pystyy tosiaan ne vielä määrittelemään erikseen ja tarkemmin. Jees. Mutta joo,
tällä erää ei muuta. Palataan seuraavan videon aiheessa taas tälle ikään kuin samalle astialle. Tutustua tarkemmin tähän Nikolaksoniin, mutta vaikuttaa oikein pätevältä lisäpalikalta. Ja kokeiluhan ei mitään maksa. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja moro seuraavaan kertaan.